Sanna's Style. Sanna Style. Sanna täältä Sanna Stylesta, moikka! Nyt kannattaa laittaa lauantai 18.3. heti ylös kalenteriin, sillä me järjestetään täällä Sanna Stylessa kevät-karkelopäivät. Me haluamme kertoa mielellämme meidän upousista tuotteistamme, eli Daily Superfoliantista ja Future Refreshing Oilista. Ja me lanseerataan myös uusi tämmönen pystybaari, Face Fit kasvohoito tässä meidän baarissamme. Tunnetusti meillä on myös hyviä tuotetarjouksia ja kakkukahvia täällä myöskin. Ja olemme auki 10:3. Eli kannattaa tulla myöskin ihan kauempaakin käymään. Moi moi! Rakastu ihoosi.